Tervetuloa seuraamaan vuoden 2025 Nokia Openin finaalikierrosta ja MPO-jahtikorttia. Kisahan pelataan tällä niin sanotulla Kaitsu-biistillä, joka isolta osin on sama kuin Euroopan Openissa ja viimeisimmissä MMissä käytetty leiska, mutta on sillä pieniä eroja ja väylän järjestys on hieman erilainen. 2 kerroksen jälkeen kärjessä Rasmus Lampela 12 alle, jaetulla toisella Iivari Raittinen, Justus Sarvi, Eetu Tuominen 11 alle, sitten Hyvösen Pekka 5. 10 alle ja jaetulla 6. Daniel Savitson, Tuomas Hyytiäinen ja Aapo Karhi. 8 kärki on 4 heiton sisällä, eli mitä vaan jännää voi vielä tapahtua. Herroja naurattaa vielä, mutta katsotaan kierroksen jälkeen sitten. Hyvösen Pekka avaa ensimmäisenä ykkösväylällä. Hyvin tommonen tavanomainen lähestyminen tähän väylään. Tai avaus. Haha. Saattapi vähän lyhkäiseksi tosi jäädä. Sitten Daniel esittää oman näkemyksensä. Kääntää kiekko kyllä todella nätisti yli, mutta lyhkäiseksi jää sekin. Sitten Hyytiäisen Tuomas näyttää, miten tämä väylä pelataan hänen mielestään ja aika lailla noihan se pelataan. Heitetään kiekko sinne rinkiin ja ollaan hirvittävän tyytyväisiä. Sitten Aapo vähemmän yllättäen lähtee kämmenellä hyökkäämään tähän väylään. Mikä nyt ei sinällään ole lainkaan huono ajatus. Varsinkin kun siellä on vasemmalla sitä auttia ennen koria. Huonona puolella sitten jää vähän tonne oikealle. Suottaa jäädä vähän pitempikin putti. Pekka on tuossa kakkosringissä. Laittaa alle ihan tyytyväisenä. Eipä siinä paljon muuta voi. Daniel siinä melkein metrin edempänä. Vähän tuommoista hakuakin siinä on, mutta ei tällä kertaa upota. Aapolle jäi tosiaan vähän pitempi putti kakkosringin puolella sekin. Ihan ei korkeus riitä. Daniel pistää paaripalarin sisään. Tuomas puttaa pöröä tuosta hyvinkin lähellä. Se oli mallikas avaus ja saa vielä C1X-statsit, kun jäi yli 3,5 tuo. Pekka ja Aapo käy vielä nostelemassa omat paarinsa pois. Siirrytään eteenpäin. Toisella väylällä Tuomas saa boksin, kun otti kortin ainoan pörön. Kämmenlinjaa haetaan. Pikkasen kääntää ylitte tuonne vasemmalle, niin löytää vähän puun oksia sieltä. Ei mitään järin vakavaa. Siitä pelaa paari vielä ihan hyvin. Pekka pistää tuommoista fleksilinjaa. Siinä käy vähän samat hommat sitten. Danielilla myöskin kämmenlinja. Sekin kääntää vähän ylitteen ja tonne vasemmalle, mutta taitaa kuitenkin ringissä olla. Aapolla lipsahtaa kiekko pikkasen aikaisin kädestä ja jää tonne oikean puolen puihin. Sieltäpä ei sitten Aapo oikein muuta voi tehdä kuin laittaa alle. Sama homma tiedossa Pekallakin. Tuomas tekee samat. Sinne jää kiekko hyvin hyllylle. Daniel on ihan pöröputeella. Katsotaan miten tapahtuu. Kyllä maistuu.
Siitä käy muut sitten vielä nostelemassa paarinsa pois. Tää oli ilmeisesti Aapolle joku tärkeä kiekko. En tiedä mikä se on. 3. väylä. Daniel avaa ensimmäisenä. Sieltä oikeasta reunasta löytyy joku puu ja siitä pompataan tonne vasemmalle lyhyeksi. Tuomaksella kans karkaa vähän tonne oikealle, mutta taitaa uida ihan ringin puolelle. Pekalle käy vähän sama homma, että karkaa vähän oikealle, mutta taitaa puttipaikka olla sielläkin. Aapo lähtee kämmenellä. Tässä nyt on ihan sama kumpaa heittää, kunhan heittää suoraan. Aapolla karkaa vasemmalle, mutta sieltä se sitten ui tonne rinkiin ja pöröä olisi sinnekin tarjolla. Daniel on tosiaan lyhkäisenä vasemmalla. Ei ihan pääse kipolle asti, mutta hyvin lähelle kuitenkin. Pekka on pensaassa, mutta ilmeisesti puttinäkymä on. Mutta ei tällä kertaa. Aapo pääsi yllättävänkin pitkälle. Katsotaan mitä siinä tapahtuu. Taas alharauta. Syöty liikaa, kun ei maistu. Palarit menee aina. Ainakin tähän asti. Tuomas on ihan, ei nyt ihan kori alla, mutta melkein ja ottaa siitä kauniin pörön. Daniel laittaa paariputin siitä. Pekka nostaa oman paarinsa. Tuomakselle taas boksi. Siirrytään 4. väylälle. Ja on muuten maukas avaus. Danielin versio vastaavasta tilanteesta ja hyvin samankaltainen suoritus. Ottaisin ihan milloin vaan tuon. Sitten Pekka. Vähän karkkaa myöhään, ottaa oikealta vähän puuosumaa ja pomppaa tonne vasemmalle. Auttiahan siellä ei ole. Pääsee pelaamaan tuota vasenta väylää. Aapo taas löytää vasemmalta puun ja pomppaa oikealle. Ei onneksi kauhean pitkälle oikealle, mutta varmistaa vielä siitä muulta ryhmältä, että jalan sijainti on ok ja yllättävän hyvän virityksen se tuosta sai aikaiseksi. Muut siinä totesi, että melkein katkesi omaa selkärankaa, kun katsoi tuota heittoa. Pekka on täällä vasemmanpuoleisella väylällä. Koittaa uida sieltä puitten välistä takaisin tonne oikeanpuoleiselle, mutta nyt löytyi niitä puita, joita tuolla on vähemmän kuin ilmaa. Ja sitten seuraavaan puuhun. Danielin avaus on erittäin hyvällä paikalla. Ja jatkoheittokin näyttää kyllä tosi hyvältä. Pekka jatkaa. Näyttää aika hyvältä, mutta taisi löytää pikkusen jotain puuta tuolta matkalta. Tuomakselta hyvin mallikas kämmen. Samoin kuin Aapolta. Vähän on pitkän sorttinen putti ja
iso pudotus korin takana, niin Aapo laittaa vaan alle. Danieli on kanssa kakkosringissä. Tämmönen pikkasen ujo kokeilu, joka sitten pomppaa tuohon korin takana olevan tiputuksen taakse, mutta onneksi jää aika lähelle. Pekan putti yläpantaan ja Tuomas käy nostelemassa oman kolmosensa pois. Danielin palari, joka tietenkin menee sisään. Ja Aapo käy vielä nostamassa oman paarinsa pois. Siirrytään seuraavalle väylälle, joka oli näemmä hyvin hankala kuvata. Siinä löytyy vähän puita. Olikohan Tuomas, sitten tulee Daniel. Skippailee oikein hyvin tuohon putille. Sitten Aapo. Löysi hyvin aikaiset puut. Mutta kaikki inbounds tähän mennessä. Ja sitten Pekka. Näin tämä väylä pelataan. Aapo paikkaa itsensä paariputtipaikoille. Mitä tekee Tuomas? Eiköhän se tuosta mene. Danielin pöröputti. Kelpaa. Aapo pistää paarin korttiin tältä väylältä. Sitten Pekka kokeilee omaa pörönsä, irtoisko. Ja irtoo. Tuomas nostaa paari. Pöröllä pääsee boksiin. Kämmenellä lähetään. Sieltä pikkasen löytyy jotain puita ja jäädään tuohon väylälle, mutta pikkasen hankalaan heittopaikkaan. Pekan flexi kantaa ihan nätisti. Naureskeli tuossa itse, että tatsi väbällä saa kivasti kääntää sen kiekon tuosta keskipuun ympäri. Tuomaksen fore on ihan hyvässä tikissi. Fore Prime, kommentoi mies itsekin. Kämmen on näköjään hyvin suosittu peli tähän väylään. Aapo ei ihan täysin tyytyväiseltä näytä omaansa. Danielilla on vähän tommonen puska tossa tiellä. Hahmotteli aika pitkään, että mitä tästä oikein voisi tehdä. Semmoisen kämmenenhän siitä saa. Se jää tonne oikealle vajaaksi. Pikkasen on kapea kolo heittää. Pekalla on kans vähän puita tiellä. Pitkään mietti kummalta puolelta heittää, mutta kämmen on näköjään se valinta ja kyllä se puttipaikalla taitaa olla. Tuomas kippaili vähän tonne oikealle reunaan. Ja nyt Tuomas kippailee tonne puttille. Suomea osaan myös.
Daniel pistää putteri Antsan pulsain reunaa. Ehkä on putilla, mutta pikkasen pitkä matka ja taitaa mennä paarihommiksi. Aapo pisti pitkäksi. Ei ole itselle käynyt koskaan. Sieltä näppärä birdi. Danielin paariputti. No oli se pikkasen kauempana kuin bullseye reunassa, mutta Danielille varmaan sama asia. Tuomakselle helppo pyrä. Ja Pekka nostelee paarin pois. Tuomas alkaa vähän repiä eroa muuhun korttiin. Sitten päästään katteleen tää par vitosen avaukset. Sieltähän niitä tulee. Se taisi olla Aapo, kun tuli kämmenellä. Tuossa on tämmönen pieni patti tuossa inboundsissa. Sinne on hyvä laskeutua. Daniel paiskasee hirmuisen pitkälle. Ja katsojat näyttää, että sisällä on. Ja sitten Pekan siivu. Oikein hyvän näköistä tekemistä. Aapo on tuolla oikeassa reunassa. Sieltä on kuitenkin ihan hyvä pelata. Ei sinne mitään kummempia esteitä ole. Sinne mennään. Ei tarvitse kun laittaa alle ja nostaa pöydi pois. Hyvin samankaltaista rystyhysseä kaikilla tiedossa. Daniel otti tommosen vähän korkeamman linjan. En tiedä mikä se lopullinen idea siinä oli, että tuota kautta lähdetään. Yrittikö se vielä korkeammalle vai lähtikö se vähän korkeammalle kuin piti? Tuomas kyllä lähtee selkeästi hakemaan yläkautta. Ja siellä ollaan korin alla ja pörökorttia. Daniel on siellä, puussa. Mutta ei siinä mitään. Otetaan kiekko alta ja jatketaan peliä. Kori on tuolla tuon monihaaraisen puun takana. Laitetaan kiekko korin alle ja ruvetaan heittelemään keppejä, että saadaan kiekko alas puusta. Kiekollahan sitä ei kannata heittää. Saa äkkiä harjoitusheiton. Tuomas on kanssa ihan hyvissä asemissa. Alle vaan ja sama homma Aapolla. Ei tää mikään maailman vaikein par vitonen oo, mutta semmonen mihin joku saattaa sitä eagleä hakeen. Siitä voidaan saada pieniä eroja. Helppoa ja hauskaa kaikille neloset siitä. Tuomas avaa ensimmäisenä. Ja näinhän tämä avataan. Painetaan kiekko putille ja ollaan tyytyväisiä. Sitten Aapon versio. Ilmeisesti oli semmoinen tunne, että oli pakko pistää paremmaksi. Laitetaan nostolle
Daniel jää pikkusen lyhyeksi. Mitäs Pekka keksii? Samaa linjaa haettiin, mutta olisikohan tuo se kuuluisa viimeinen puu. No oli se melko lailla. Siinä oli ehkä semmoista ujoa koittamista. Mutta nostopaaria sielläkin olisi tiedossa. Daniel puttaa pöröä. Jäi jotenkin kummallisen alas. Miestä itteensäkin vähän harmittaa. Tuomas hipoo ketjuja. Pääsee heti yrittämään palaria. Ja palarithan menee. Kuten sanonta kuuluu. Danielilla sama homma. Ja Pekka nostelee kans paarinsa pois. Ja Aapo suoraan sanottuna nostaa pörön siitä itsellensä. Siirrytään seuraavalle väylälle. Aapo on vaan ensimmäisenä. Sieltä se ui nätisti puitten välistä. Puttihommia tiedossa. Sitten Tuomas. Ja se kuuluisa viimeinen puu. Jollekin se aina välillä osuu. Daniel pistää kohtuullisen pitkää siivua. Eiköhän sieltäkin puttaamaan pääse. Pekka laittaa suorastaan alle. Tuomaksella ihan turvallinen paikka ihan runaatakin. Mutta ei tällä kertaa kelevannut. Sitten katsotaan mitä Daniel saa aikaiseksi. Kauhian korkia. Ohi ja pitkäksi. Mutta pysyy kuitenkin inbounds. Aapo on hyvällä puttipaikalla. Ja se kelpaa. Danielin palari. Ja eiköhän me jo tiedä mitä niistä sanotaan. Tuomas nostelee paarin pois ja Pekkakin pelaa välillä. Muut tasoissa ja Yytiäinen on päässyt pari heiton päähän kaikista muista tässä kortissa. Aapo on vaan ensimmäisenä seuraavan väylän. Löytää vähän puita. Sitten Pekka. Löytää vähän puita sekin. Päätyy tonne väylän vasempaan reunaan. Tuomas lähtee rullalla. Häviää tonne näkymättömiin. Mutta tuossa oikeassa reunassa on tämmönen kivi, niin se on siitä vähän matkaa eteenpäin. Ja sitten Danielin rulla. Päätyy kans tonne oikeaan reunaan väylään. Oikein hienosti.
Aapo jatkaa väylältä ja päätyy tonne korin oikealle puolelle puun taakse. Pekallakin on muuten ihan hyvät paikat, mutta siinä on aika matalia oksia tarjolla ja jotain sellaistahan sieltä löytyy ja ei kauhean pitkälle päästä. Sinne koria kohti. Tuomaksen rulla ui aika pitkälle. Mutta lähäri jää sitten vähän vajaaksi ja oikeille. Daniel pikkasen Tuomaksen edessä. Ja siellä ollaan puttipaikoilla. Tuomas on nostopaarimestoilla. Daniel puttaa pöröä. Ja kelpaa. Kellepä ei. Pekalle ei nyt kelvannut. Aapolla meni hetki, että löysi semmoisen paikan, missä pysyy paikallaan. Meinas nimittäin lähtee jalat alta jatkuvasti. Mutta sieltä jostain se livauttaa 3 korttiin. Tuomas nostaa paarinsa pois. Siirrytään seuraavalle. Kyllä ne heittäjät siellä jossain on. Aapo pistää tämmösen maanuoliaisen. Sitten rullataan. Tää on Danielin avaus. Mittaa ihan hirveesti. Sitten Tuomas. Jääkö vähän matalaksi? Päätyy tonne vähän raffin puolelle. Pekalla ehkä vähän karkaa oikealle, mutta kyllä siitäkin nyt väylän näkee. Oksia on vähän naama eessä, mutta kyllä sieltä näköjään pelaa. Skippailee korin lähistölle. Oikein hyvää tuosta paikasta. Tuomaksella olisi vähän puita, joiden väliin pitäisi osuu. Ja skipeillä päästään katselemaan, että miltä se puttaaminen voisi tuntua. Aapon kakkosheitto. Ihan hyvältä paikalta. Laitetaan skippiä oikein kautta. Ja siellähän se on. Putilla sekin. Danielille jää ehkä ihan vähän lyhyeksi tuo. Pekka livaatti vähän pitkäksi. Putti hipoo ketjuja, mutta ei jää sisään. Hieman vasemmalle. Ei se nyt kamalan lyhyeksi jäänyt tuo Danielin kallehääri. Mutta on siinä vähän tämmönen jännä putti. En tiedä, oliko vähän liian jännä. Tuomas on ihan paikoilla. Ja lunastaa. Ihan niinku pitikin. Aapo pääsee puttaa vähän ylämäkeen, ei jännitä ihan niin paljon ja sinnehän se kilahtaa.
Sitten katsotaan meneekö ne palarit aina. Ja meneehän ne. Tuomas ja Aapo pöröt ja Daniel ja Pekka paarit. 11 väylää pelattu ja pöröt ja Tuomas on ottanut ihan hyvää nousua muuhun korttiin verrattuna. Aapon kämmen livahtaa ehkä vähän vasempaa. Tulee pitkälle putille. Tuomas lähtee myös kämmenellä. Tulee nätisti. Ei osu puihin matkalla ja nostopöröähän siinä katsellaan. Daniel valitsee rystylinjan. Ei ehkä käännä ihan tarpeeksi. Tulee kuitenkin puista läpi, mutta jää tuonne penkkaan. Ja sitten Pekka ottaa myös rystylinjalla ja näin se käy. Se on helppoa, kun se osaa. Daniel pistää pulsojen sisäpuolelle. Aapolla pöröputti. Onko ruokahalu kohillaan? Ei aivan. Lähellä, mutta ei kuitenkaan tarpeeksi. Daniel nostaa paarin pois. Tuomakselle birdie. Pekalle nostobirdie. Hassuttelee vielä tuossa vähän ketjujen kanssa. Edellinen kortti oli holarinkin tähän poiminut. 6 väylää jäljellä. Yytiäinen 15 alle ja muut jotain muuta. Tuomas ensimmäisenä yläkautta. Kiekkokin melkein ehkä näkyy kuvassa. Sinnehän se nätisti pelialueelle päätyy. Sitten Pekka vuorossa seuraavana. Pikkasen Tuomasta pidemmälle. Ihan hyvissä asemissa. Aapo tulee sieltä. Tai Aapon kiekko oikeastaan. Sekin on oikeastaan hyvin pitkälti siinä, missä on ihmisen hyvä olla. Ja sitten Daniel. En tiedä mitä siinä tapahtuu, mutta jää tonne oikealle autin puolelle. Daniel ottaa autin rajalta korisuunnassa vähän taaksepäin, että on tilaa paremmin. Kämmen meneekin vähän suoraksi. Ja ollaan uudestaan autissa. Tuomukselta foreilla häiri erittäin hyville paikoille. Katsotaan pystyykö Pekka samaan. Ja kyllähän Pekka pystyy. Aapon vuoro pyörittää kirjaimellisesti. Ja näinhän tämä väylä oikeastaan kuuluukin pelata. Danielilla lähtee jo 5. Korin jalasta pieni pomppu, mutta pysyy kuitenkin pelialueen puolella. Tuomas nostelee pörön pois. Samoin luultavasti tekee Aapo. Kas noin.
Pekalle kanssa pörökorttiin. Danielille harmillinen tupla. Tuomas 8 alle tässä vaiheessa tämä kierros. Mikä siinä ollessa? Mielestäni aika oppikirja haiseria sieltä rupeaa tiiltä sateilemaan. Tuomas ensimmäisenä. Sitten Pekka. Siihen samaan läjään. Sitten Aapun versio samasta teemasta. Siinä ne on pojat rivissä. Sitten vielä Daniel viimeisenä pistää kiekon liikkeelle ja kaikki ihan hyvissä asemissa Saareen hyökkäämistä ajatellen. Ensimmäisenä Saare hakee Pekka. Pikkasen pitkäksi lipsahtaa. Sitten on Tuomaksen vuoro. Takuu varma haiseri ja putilla ollaan. Pekka siirtyy pikkusen lähemmäs. Ja tällä kertaa kiekko pysyy Saaren puolella. Sitten Daniel. Varasto Hyser, eli stokkihaiseri. Noihän se vähän niin kuin kuuluisikin pelata. Aapo valitsee kämmenen. Feidille vähän enemmän tilaa ja Aapokin putilla. Daniel kokeilee, saisiko tästä birdia korttiin ja eipä saa. En tiedä jänskättääkö tuo takana oleva autti. Pekka kokeilee samaa pikkusen lähempää. Kyllä se taitaa vähän jänskättää, kun Pekkakin valkkasi tommosen aika tukeva hysseputin tuohon. Ne on nämä korotetut korit vaikeita joskus. Aapo välillä nostelee tuota kättää. Mä en tiedä, johtuuko se siitä, että se nostaa sen virheen merkiksi vai mitä. Mutta muille paarit ja Pekalle tupla tähän väylään. Siinä oli kameramies pikkasen hukassa Tuomaksen avauksen kanssa. Tuomas päätyy oikealle auttiin. Aapo pistää tuttua ja turvallista kämmentä. Aika paljon saa olla housuissa tavaraa, että tuosta uskaltaa puttia lähteä hakemaan. Sitten Danielin versio. Kämmenellä haetaan sitäkin. Jää tonne aika oikeaan reunaan, mutta pysyy kuitenkin pelialueen puolella. Sitten Pekka pelaa rystyllä. Kääntääkö tarpeeksi ylitte? Ei käännä. Uhkaa feidata tonne autin puolelle, mutta sitten tulee onneksi pelastava puu.
Ja selvitään ilman rankkuja toistaiseksi. Tuomas Autin rajalta. Ei turhia hassutteluita. Laitetaan nostolle ja odotetaan seuraavaa väylää. Daniel pistää tommosen roikon. Josko vaikka lipsahtaisi sisään. Ei, mutta eipä mennyt pitkäksikään. Pekka pistää kans nostolle ja katsotaan tekeekö vielä Aapokin sama. No kyllähän se teki. Tyhmät riskit on nimensä mukaisesti tyhmiä riskejä. Perus nostohommat. Paitsi että. Taas käsi pystyy. Ehkä se on virheen merkiksi. En tiedä. Enpä tullut kysyneeksi. Apolla ja Tuomaksella pogit siitä ja Pekka ja Daniel ottaa paarit. Siirrytään välille 16. Loppu häämöttää. Daniel ensimmäisenä laatikossa. Aivan hirmuisen mittainen siivu. Pikkasen ehkä jää tuo puu tuohon taakse hankalasti, mutta katsotaan mitä siitä saa aikaiseksi. Pekka avaa putterilla. Muuten ihan mukava, mutta tuo penkki on vähän hankalasti tuossa eessä. Tuomas pelaa tämmöistä hyvin aikuista peliä. Ei yritä lähteä hakemaan mitään sankaritemppuja. Tosta on ihan hyvä heittää kohti koria. Siinä on hyvin tilaa. Aapo roiskasee kämmenellä. Aivan kamalan pitkälle. Hyvä paikka jatkaa tuo. Sitten kävi kuvaajalla jotain hassuja eikä saatu Tuomaksen heittoa talteen, mutta siellä se on ringissä. Pekalla on tosiaan vähän ahas paikka. Penkki on aika tukevasti maassa, niin siitäpä sitten heität. Ja niinhän siinä käy, että vähän myöhään karkaa kädestä ja auto-osumilta säästyttiin. Se on tuolla takana näkyvän kerrostalon pihassa se kiekko. Danielilla puu vähän selän takana joutuu paikaltaan heittämään, mutta rinkiin päästään kuitenkin. Siltä varalta, että ei käynyt sisällä, niin Pekka ilmoitti varaheitoksi. Myöhemmin kun käytiin katsomassa, niin ryhmä totesi, että no eipä se kyllä sisällä käynyt. Pekka pistää sen rinkiin ja sieltä sitten jatketaan. Aapon kakkosheitto omasta mielestäni hirmuisen hyvältä paikalta. Taas sitä varastohyseeriä. Ja rinkiin vaan. Sitä varten kädit on. Muiden kädit. Aapon kädi lähti hakemaan kiekkoa sieltä talon pihasta. Hirmuisen kohteliasta häneltä. Dana kävi nostamassa omansa jo pois. Aapolla ei pöröputti polvelta kuusen juuresta nyt oikein lähtenyt. Mutta nostopaaria siitäkin olisi tiedossa. Tuomaksen pöröputti. Niin kuin pari väylää sitten todettiin, niin nämä korotetut on vähän hankalia välillä.
nostelee omansa pois ja samoin Aapo. Aapo on painanut 5 alle. Lupasi itselleen, että jos pelaa 5 alle tai paremmin, niin saa käydä mäkissä. Katsotaan, pitääkö 5 alle loppuun asti vai miten käy. Danielin avaus 17. Ihan mallikas suoritus. Sitten Tuomas. Aika oikealta hakee, mutta hyvin mahtuu. Ja siellä ollaan muutama metri korista. Sitten Aapo. Viimeisen päälle hyvät skipit siihen ja lyhyyttä puttia tarjolla. Viimeisenä avaamassa Pekka. Karkaa ehkä pikkasen aikaisin kädestä ja jää noihin koivuihin. Pekka jatkaa sieltä laittamalla vähän lähemmäs. Jotta tuosta oikein on järkeä hakeekaan, se on äkkiä pitkänä, jos se livahtaa ohi. Ja todella pitkänä. Danielin pöveröputti hipaasee alarautaan. Tuomakselle olisi taas pöröä tarjolla. Se on hyvä nauttia onnistumisista. Palarit. Jne. Tiedätte kyllä. Ja Aavon pöröputti. Vai onko peräti nosto? Miten tuota nyt haluaa ajatella? Pekka 1 alle. Tuomas 8 alle. Eiku, anteeksi. Pekka 1 päälle ja Tuomas 8 alle tämä kierros tässä vaiheessa. Viimeinen väylä. Tuomas lähtee rullalla. Sinnehän se rullailee korin taakse ihan kohtuullisen hyville paikoille. Aapo luonnollisesti kämmenlinjalla. Oikein hyvillä paikoilla sekin. Ei valittamista. Daniel on myöskin kebab-ihmisiä. Aita pelasti mukavasti auttiin joutumiselta. Puttipaikoilla. Ja sitten Pekka rysty ansalinjalla. Siihen puun kylkeen. Kaikilla ihan hyvät asemat pöröä ajatellen. Daniel ensimmäisenä puttaamassa. Ja viimeiseltä väylältä pörökortti. Sitten Pekka seuraavana. Pikkasen ehkä jäi tuohon oikeaan reunaan ja ketjusta pihalle. Tuomaksen paikka ei ole yhtään niin pahaa kuin mitä se tästä näyttää. Tuomas näkee korin kyllä ihan kokonaan. Ja lopettaa tyylikkäästi pöydiin. Katsotaan pystyykö Aapo samaan. Pystyy. Mäkkihommia tiedossa. Saa kuulemma herkutella, jos pelaa tarpeeksi hyvin. Pekka nostaa paarin ja kierros on sillä paketissa. Sillehän siinä kävi, että Eetu kairas itsensä voittoon
hirmusella 12 alle kierroksella. Toiselle siellä Rasmus Lampela, kolmanneksi Justus Sarvi. Tuomas nousi pari pykälää neljänneksi hienolla 9 alle kierroksella. Aalto 7 alle ja Daniel 4 alle. Kiitos kun katsoit ja ensi kertaan.